kyseessä olevasta biisistä ja nopein napinpainaja pääsee mikin ääreen ratkaisemaan tehtävää. 2 pisteellä pääsee siis jatkoon, kun taas 2 virheestä käy kalpaten. Veksi. Tämän laulun teki tunnetuksi brittiyhtye Smokey. Vuonna 1977 Juha Vainio Petri. Keskiyön aikaan taikka 15 kesää. Tämä on se keskiyön aika. Ja keskiyön aikaan mä vihdoin koin sen. Sain keskiyön aikaan. Mä kokea ensi kertaa rakkauden. Ouch. Se on nimittäin tuntea, ei kokea. Raakapeli Raksalla siis jatkuu, eli... Tämän nimisiä patsaita jaettiin aikoinaan koululaisille. Palkinto... Hymyhuulet. Hymypatsas. Joo, hymypoika-patsaita kyllä jaettiin, mutta tämä on Maaritin hymypoika. Pelon sekaisin ilmein siis mikrofonia kohti, ole hyvä. Sait hymypoika patsaan, olit prinssi hiljaisten. Ja kun koulupileissä suudeltiin, puhuit peittääkses hämmennyksen. Ei aavistustakaan. Tämä on niin pitkä lause, joka sinun olisi pitänyt laulaa, että kuunnellaan sen levyltä, niin opit itsekin. Saako sukka sut vielä punaistumaan? Helillä ja Petrillä on molemmilla yhdet virhepisteet ja muilla ei ole vielä mitään. Vuonna 1972 hän voitti syksyn sävelkilpailun. Ja siinä alla kiisi. Mennään kokeilemaan, kiisikö autostraada siinä vai ei? Kyllä, jos kappale on da da da. Da da da, strada on vapaa. Da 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 da, kiitällä autostrada. Aina kiire, kiire jonnekin on. Da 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 da. Hikipintaan täytyy saada pojat. Yes, hyvä Petteri! Se on Petterin ensimmäinen piste. Toisella pisteellä pääsee jatkoon. Kyllä noi on helppoja muistaa noi laulujen sanat, kun niitä muutaman kerran erehtyy kuuntelemaan. Aamuisin laita rippukeinu kiinni keväällä. Pese kasvosi ja käytä pyyhettä aamuisin. Näin varmasti Auralle pamahti se Auran ensimmäinen piste. En tiennyt, että valoja sä vannoit vain. Pettäjän tie on tuskainen, käy harhaan. Kaisulla meni sanasta sanaan täysin oikein ja se on Kaisun ensimmäinen piste. Enkeleitä onko heitä vällättävän maa? Kumpa meitä eksyneitä? Täys blackout. Oikea vastaus on, mä yhden ees saattamaan saan. Kun lähelleni näin mä naurulokin kaartavan, niin tiesin, että jotakin nyt vihdoin oivallan. Siinä sielu on sen miehen, jonka työt jää puolitiehen. Näin Petteri sai toisen pisteensä ja on jatkossa, onneksi olkoon. Juha Vainion biisejä osaan ihan hyvin, että kyllä ne melkein menee. Kun oot lähtenyt. Ei tutkasta tietoakaan. Näin Aura sai toisen pisteensä ja on jatkossa, onneksi olkoon. Sitten kun tulee koko hela maailma, niin mä menin taas aika lukkoon, että no mitäs tää nyt jatkukaan, mutta jostain
takaraivon muistista sen sieltä kaivo. Voi kuinka kaunis on tuo nainen. Kuka hän on ja mistä tänne saapui? Voi kuinka... Aivan oikein Kaisu. Näin stripparibiisillä Kaisulle läjähti jatkopaikka, sillä tämä oli hänen toinen pisteensä. Kyllä Kasevan biisit kuitenkin on aika lailla tuttuja, että arvasin tuo heti sitten. Kuten aamuisin päivä ja yö suutelevat toisiaan. Me jossain kohdataan. Hyvä Petri, sait tästä ensimmäisen pisteesi. Nyt vielä se toinen, niin pääset jatkoon. Sä kuulut päivän jokaiseen, sä kuulut aamuun ja iltaan. Oot aatoksissain ensimmäinen mieten. Lähes oikein, mutta laulun tekstissä on myös sanajärjestys, eli siinä oot ensimmäinen. Olisi ollut se alku siis aatoksissaan. Silmiä painaa, ei anna lainaa. Hei rekkamies, mikä pitää miehen tiellä? Näin Petri, olet jatkossa. Se oli sinun toinen pisteesi, onneksi olkoon. Se oli silloin niin kuin kaikki tai ei mitään meiningillä, että täytyy ottaa riskiä jossakin kohtaa. Ihan tappo hyvä suoritus. Mutta meillä on täällä jäljellä 2 henkilöä, Antti ja Heli, jotka olivat rohkeita ja urheita ja yrittelijöitä tähän saakka, mutta se ei nyt riittänyt. Mutta kiitetään joka tapauksessa myös heitä osallistumisesta. Ja seuraavassa tehtävässä kyse on Suomi-hittien introista. Me soitamme tuttujen Suomi-hittien alkutahdit. Nopein napinpainaja pääsee yrittämään, muistuuko biisin alkufraasi mieleen. Niin ja muistakaa, nappia saa painaa vasta, kun intro alkaa soida. Petteri oli nopea. Me ennen kimpassa kuljettiin, sitten sinä pääsit paremmin. Ja aivan oikein, ensimmäinen piste. Asiaa! Aura, tunnistitko mistä on kyse? Joo, kyllä. Ultra Braata vissiinkin. Olen hiihtänyt jään yli Seurasaareen. Ei jäänyt pelkäksi yritykseksi. Hiihtäminen kannattaa aina. Eli nyt myös Auralla on 1 piste. Petteri, tiedätkö vai arvaatko? Mä lähden arvaamaan naispaholaista. Okei, no sä joka tapauksessa kokeilet. Annoin pikkusormen, se vei koko käden. Aivan oikein, Petteri. Ja tiedätkö mitä, 2 pistettä olet jatkossa. Onneksi olkoon. Sirkes-Salo on yllättävän vähän tullut kuunneltua, Juisea jossain kohtaa enemmänkin, mutta Sirkes-Salolle, kiitoksia Sirkes-Salolle, jota oli jäänyt päähän siitäkin. Kaisu, peli auki. Onko havaintoa? No Lulua veikkaan. Lululla oli 3 mieltä, Lululla oli 3 mieltä ja yksin niistä valtasi hänet iltaisin. Kaisulla olisi varmaan onnistunut koko biisin laulaminen täysin oikein. Onneksi olkoon, se on sinun ensimmäinen pisteesi. Ja Hans, Aura kallastelee toista pistettä. Tunnistitko, mistä on kysymys? Joo, se on Irvinin Dirland Da taitaa olla. Eikö ole? On sulla
Sinulla muodot Venuksen daadil. Mahtavaa, Aura, se meni täysin oikein, joka tietää sitä, että olet toinen, joka menee jatkoon. Irvinihän ei ole esittäjä, vaan Kai Hyttinen. Mutta oikein sekin joka tapauksessa meni, että 5 esittäjästä. Tässä vaiheessa emme voi muuta kuin kiittää näitä jäljellä olevia kilpailijoita Petriä ja Kaisua osallistumisesta. Kiitos, annetaan aplodit. No niin, jäljellä ovat siis enää tämän illan 2 kovinta biisikärpästä. Edessä on tiukka kaksinkamppailu. Nähdään kohta. Tervetuloa takaisin. Biisikärpänen on nyt 2 kauppa. Petteri ja Aura, toinen heistä selviää biisikärpäsen finaaliin. Molemmat saavat laulettavakseen tutun Suomi-hitin kertosäkeen, ja siitä pitää selviytyä sanatarkasti. Muutoin tehtävä ei ole hyväksytysti suoritettu. Jos molemmat onnistuvat tai jos molemmat epäonnistuvat, ollaan edelleen tasapisteissä ja seuraa kerrasta poikki, sanon suoraan sen. No, mutta siitä lisää, jos siihen tilanteeseen päädytään. Nyt puheenvuoro arvon herra tuomarille. Petteri, sinä menit edellisestä osiosta ensimmäisenä jatkoon. Saat valita, otatko moottorilla vai lihasvoimalla. Kokeillaan moottorin kanssa, on helpompaa. Kertosäkeesi on Hyvää huomenta Suomi ja senhän teki tunnetuksi Karva. Hei huomenta Suomi hyvin pyyhkii. Sun poikas valvoi taas ja ahkeroi. Herrat Helsingissä laman alla nyyhkii. Minä tein sen, minkä aikamies vain voi. Jaha, Petteri! Sitten Aura, sinulle jäi Ami Aspelundin aikoinaan esittämä Apinamies. Ei hieno käytös ihmisten maistu mulle alkuunkaan. Viidakosta tunteen toisenlaisen saan. Puula on hyvä, puula on syvä. Puula tekee sen. Sinussa on roimaa, alkumiehen voimaa. Kanna minut metsään, apinamies. Suojaan oksan haaraan, nostaa saisit naaraan. Oisit mulle suurin apinamies, kenties. Suurin apinamies. Ai että jännää! se oli ihan valtavaa. Mutta nyt se on kerrasta poikki, sanon suoraan sen. Kädet napeille. Nopeampi saa valita, kumpi laulaa ensin. Molemmat suorittavat saman tehtävän. Ja pidemmälle oikein laulanut voittaa. Siirrämme puheenvuoron jännityksen yhä kohotessa Eksille. Tämän laulun sävelsi Petri Laaksonen ja se edusti Suomea 1987 Euroviisikisoissa. Aura, onko sulla hajua biisistä? No ei, mutta jos Euroviisuissa on ollut, niin eiköhän se mene. Aha, Euroviisut on halluissa. No joo, katsotaan. Sulla on nyt mahdollisuus joko yrittää itse, tai sitten sä voit antaa vuoron Petterille ja toivot, että Petteri laulaa sen ihan munilleen. Huomaa, että jos päätät laulaa ensin itse, voitat kilpailun laulamalla oikein. Jos taas sen annat vuoron ensin Petterille ja hän osaa kertosakeen täysin oikein, silloin hän voittaa. Ei millään pahalla, mutta mä luotan enemmän itseeni, joten kokeillaan, että jos sen osaisi laulaa oikein.
tulta ja koko elämä räjähtää. Ei pysty jatkaa. Niin. Nyt on Aura se tilanne, että nyt on siis Petterin vuoro. Ja jos Petteri laulaa pidemmälle oikein kuin sinä, niin Petteri voittaa koko balletin. Kun rakkaus kiinni painautuu ja sydän lämpenee. Vain 100 salamaa iskee tulta ja koko elämä räjähtää. Ei rakkautta voi riistää multa, vain toivo jäljelle jää. Kun 100 aurinko meille loistaa ja laiva valmis on nousemaan, minä turvaan vien tämän rakkauden ja me löydämme uuden maan. Minä turvaan. Aivan häkellyttävää, Petteri. Petteri, pääsit 5 sanaa pitemmälle kuin Aura, sitten tuli 1 ylimääräinen vain-sana ja sen jälkeen seuraavassa säkeessä paistaa, niin sinä lauloit loistaa, mutta ei se mitään. Pääsit kuitenkin pitemmälle 1 säkeen seuraavaan pilkkuun asti. Onneksi olkoon vielä kerran Petterille. Me palkitaan myös Aura raikuvin aplodein tänne asti selviämisestä. Aura pelasti mut täydellisesti aloittamalla laulamisen ensin, koska yksinäni olisin kaatunut samaa paikkaa ja sen jälkeen Aura ei varmaan olisi siihen hyytynyt, että kiitos Aura. Onneksi olkoon, Petteri. Olet selvinnyt biisikärpäsen finaaliin. Sinulla on kuitenkin vielä mahdollisuus voittaa tänään finaalipaikan lisäksi matka aurinkoon. Tarkemmin sanottuna Kreikkaan ja Korfulle, joka tunnetaan ennen kaikkea rantaelämästään, kaakaonruskeista vartaloistaan. Lari? Niin, Korfulle päästäksesi sinun tarvitsee vain suoriutua 5 tehtävästä, joita siis kaiken kaikkiaan on 7. Saat tehdä 2 virhettä. 3. virheestä peli valitettavasti päättyy. Oletko valmis? Kyllä. Kelle kuulun silloin? Nyt vastausta otan milloin. Mä saavuin paikkaan aikaan odotetuun. Ensimmäinen virhe. Aurinko suuteli meitä, Andre, kun kuljettiin hiekkateitä, Andre. Sun nimes kirjoitin santaa, Andre. Sen poisti tuulet. Se oli toinen virhe, mutta jos loput menevät oikein, matka on sinun. Aurinko laskee selkäsi tahoa, se värjää sun hiuksesi punaisellaan ja eput laulaa, älä mene niin. Menet tai et, silti sydämeni viet. Jännäksi menee nyt. Toivotaan, Enää pari. että loput menee oikein. Sua hain tunteisiin, sisipääni matkustan jo ja niin. Taakse verhon kurkistan tunteisiin, kivet käännän kyljelleen. En enää jää vain paikoilleen. Hyvä! Se oli toinen oikein. Aurinko paistaa ja vettä sattaa, taitaa tulla kesä. Linnut ne laulaa ja
sirkat soittaa taitaa. Nyt pelottaa jo itseään. 506 punaa. Tässä talossa on kaikkiaan. Mitä puhtaaksi kai milloinkaan en saa. 506 punaa. Kun ruudun viimeisen valmiiksi saan. Niin alusta täytyy mun taas aloittaa. Mahtavaa! Vielä yksi!